Kerrotaan, että maailman ensimmäistä lintua luotaessa sattui virhe ja pyystä metsäkanasta tuli suuri kuin karhu. Jotta kun pyy pyrähti, niin maa järähti ja luoja itsekin sitä säikähti. Eikä sellainen sovi, että joku muu kuin ukko itse nostaa tuulen ja laittaa myrskyksi. Niin päätettiin pyytää rangaista ja kirota se pienentymään. Käskettiin sitä sievästi kulkemaan. Toisten tieltä piiloon pinkomaan ja lopulta sormuksen läpi lentämään. Ja varmistuakseen, ettei myrskylintu voimiaan säilyttäisi, luoja antoi repiä lihat siitä jokaiseen seuraavaan lintuun. Jota kun muut kasvavat koko, se ikuisesti kutistuu. Vaan senhän sinä tiedät. Sinä tunnet tämän jutun.